like and subscribe, or YouTube will delete my channel, and you will never see my videos again. Jaksa kattoo sun naamaas. Painu helvetti. Kyllä yks kyrvä siinä. Säkin kotiin. Vittu. Satana.
Oot kyllä yks kyrvän syyllä. Haista vittu! Kansele! Thank you.
Joten tarkkana sen ajoituksen kanssa ja kaukaa sekä rovasti että turisti.